Minulla on yksi tärkeä juttu, jonka minun pitää tehdä täällä. Pop, pop. Häh? Mikä juttu? Mene nyt maapuina. Minulla on tärkeä asia täällä. Okei. Okay. Mitäkö se iskä tekee tuolla? Op, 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 op. Poten pleikkaohjelmat. Penan pleikkaohjelmat. Op, op. Minä laitan nämä hyvään piiloon, ettei pena löydä näitä. Op, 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 op. Mä laitan ne tänne. Op, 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 op. Pena, nyt voit tulla sieltä keittiöstä. Kysymään iskältä. Iskää! Oppo, mitä asiaa puten? Mä olin just lähtemässä täällä huoneesta. Kerro, missä pleikkaohjaimet? Pojana, niin minä en oo koskenut. Oppo, pop, pop. Okei, me pois vaan. Pleikkaohjaimet voi olla. Huh, nyt mä tiedän. Iskä varasti ne. Mä soitan vielä Latelle. Ja sanon sille, että meidän täytyy selvittää kadonneiden pleikkaohjaimien metsästys. Pihip.